Terve skiido ja lynx-kelkkailijat. Nyt olisi tullut minun mielestä ehkä paras mahdollinen päivitys kautta lisävaruste näihin 2-3, 2-4 vuoden isolla näytöllä varustettuihin kelkkoihin. Eli GPS-moduuli. Todella simppeli laite asentaa ja tällä siis todella saadaan kartta toimimaan ilman puhelinta, mikä on mun mielestä ihan järkyttävän hyvä lisä. Ja seuraavaksi lähdetään käymään läpi sitten, että miten tämä moduuli tonne asennetaan vaihe vaiheelta. Eli ensiksi otetaan ilmattosuojat pois molemmilta puolilta. Sitten kun on ilmattosuojat otettu pois, niin otetaan tämä muovipalanen tuosta, se lähtee ihan työntämällä. Ja sen jälkeen näyttö lähtee näillä 4 ruuvilla. Tuo kotelo pitää tuoda. Noin. Näin meillä lähtee näyttö tuosta. Sitten otetaan öljysäiliön pikkukate pois sekä sivukate. Sen jälkeen otetaan tämän sivukate auki. Näillä 3. 2 tässä sivulla ja 1 tuossa päällä. Noin. Sitten tää lähtee täältä vetämällä pois. Noin. Nyt meillä raattuu kate sen verran, että päästään tänne työskentelemään. Elikkä tässä on meillä nyt tää GPS-moduuli ja tässä on sille moduulille teline. Tää on todella simppeli laittaa kiinni, eli laitetaan tää moduuli tuonne koloon ja sen jälkeen vaan naksautetaan kiinni. Se on siinä. Ja sitten katsotaan paikka, mihin se menee tuolle runkoon kiinni. No niin, eli nyt kun meillä on toi sivukate auki, niin tässä ilmaton vieressä näkyy tämä 1 ruuvi. Se pitää tuosta ottaa pois. Siihen laitetaan 1 kiinni. Sitten mukana tulee 2 ruuvia. Niiden paikat on näissä. Tässä on 1 vapaa ja tuossa. Täällä on sitten nippusiteellä 1 johto vapaana, mihin me kytketään tuo GPS-moduuli. Katsotaan se ihan kohta, kun saadaan tuo moduuli tuonne paikalleen. Moduuli laitetaan täältä paikalleen alakautta niin, että tämä pistokin on taaksepäin. Eli tuolla näkyy nyt sitten GPS-moduuli ja johto kiinnitettynä. Eli tällä ruuvilla kiinni ja sitten mukana tulee nämä 2, millä se tulee. Ja tää johto laitetaan tuosta välistä vaan tuosta tuonne kiinni. Sen jälkeen lyö näyttö paikalleen. Sitten ilmaottosuojat ja tämä muovinpalanen sitä ennen siihen. Se on valmis. Sen jälkeen pistetään asentumaan GPS. Nyt on kartta moduuli asennettu kelkkaan ja sehän tosiaan on todella simppeli kappale tuonne laittaa kiinni. Siinä ei hirveän kauaa menee. Että eniten aikaa sitten menee, kun menet tuonne mieltymyksiin ja sitten sieltä valitset, kun kelkka on yhdistetty nettiin, niin tämän kartat. Ja täältä sitten näkyy nämä alueet, mitä mä oon tänne itse ladannut. Että maailman peruskartat, pohjakerros ja tyylitaulukkotaso, ne on sinne valmiina jo. Ja sitten toi Trails and Snow, se mulla ainakin latas viimeiseksi sen jälkeen, kun nämä oli tänne laitettu. Tuosta voi sitten tarkistaa päivitykset, jos haluaa, että onko tänne tullut jotain uutta. Mutta muuten todella simppeli homma asentaa ja kyllä me tällä on eilisen päivän tuossa ajellut ja
hyvältä se kuitenkin vaikuttaa, että ei nyt tarvitse koko aika sitä puhelinta olla kaivamassa, paitsi jos niitä navigointisovelluksia haluaa. Ja täältähän sitten saada breadcrumbs, kun valitaan, niin näyttää sitten noi ajetut. Eli tuossa kävi äsken heittää tommosen pikkurallin, niin näyttää siinä sitten minkä mä oon nyt tänne ajellut. Mutta muuten laittelen tonne Loukon verkkokauppaan teille tuohon linkin, niin siitä pääsette tilailemaan tämän GPS-moduulin ja mennäänpä näillä. Odotellaanpa lisää lumia, niin saadaan myöskin freeride siihen käyttöön, mihin se on sitten tehtykin. Levillähän on muuten nätti keli. Lumi puuttuu. Ei mitään, se on hyvät uudet vuodet kaikille.